Avaran Securitylle kannattaa ehdottomasti hakea kesätöihin, jos haluaa kesätyökokemusta hyvästä ja luotettavasta työpaikasta. Tämä työyhteisö on mun mielestä siitä aivan loistava, että kaikki otetaan mukaan porukkaan, ketään ei jätetä yksin. Myös jos tarvii apua jossain asiassa, niin kollegat on aina valmiita auttamaan. Parasta on esimiehet. Niiden kanssa pystyy oikeastaan heittämään mitä tahansa läppää. Ja työvuorosuunnittelu on kanssa tosi onnistunutta. Ja varsinkin kun on vuorotyö, niin saa tosi vapaasti valita oikeastaan niitä vuoroja, mitä haluaa itse tehdä. Ja jos on jotain vapaa toiveita, niin ne on kyllä aina onnistunut tosi hyvin jo. Tänne voi tulla kesätöihin, jos ei sellainen perus myyjähomma vaikka kiinnosta. Jos haluaa vähän sitä liikkuvuutta enemmän, asiakaspalvelua enemmän, jos haluaa toisenlaista kontaktia asiakaskuntaa ja muutenkin työhön. Parhaita hetkiä tältä kesältä on ne, kun pääsee oikeasti auttamaan jotain ja pääsee tuntee itsensä niin kuin työssä hyvin tärkeäksi. Jos joku miettii Avara Securitylle hakemista, niin mä ehdottomasti suosittelen, etenkin jos on tulevaisuudessa tarkoitus hakeutua vaikka turvallisuusalalle, niin täällä pääsee näkemään tosi monipuolisesti turvallisuusalan tehtäviä.